No niin, tervehdys kaikille. Minä olen siis Jon Salminen. Toimin 2 vuotta Jyväskylän kaupungin liikkuva koulu koordinaattorina ja tällä hetkellä toimin Jyväskylän kaupunkistrategian liikuntapääkaupunkistrategian projektipäällikkönä. Eli meillä lähdettiin MOVE-toimiin oikeastaan voimakkaammin siinä vaiheessa, kun juuri hyppäsin liikkuva koulu koordinaattorin tehtäviin ja sen takia liikkuva koulu on olennainen osa myöskin Jyväskylän MOVE-toimintamallin kehittämistä. Ja lähdetäänpä kertomaan tarinaa, miten Jyväskylässä asia eteni. Lähtökohta silloin, kun aloitin myöskin liikkuva koulu koordinaattorina, oli ehkä se meillä laajemmassa kuvassa, että kipuiltiin hivenen sen kanssa, kenelle MOVEn tukitoimet kuuluvat. Eli osa opettajista oli sitä mieltä, että se on selkeästi terveydenhoidon asia, ja sitten taas toisaalta kouluterveydenhoitajat kokivat, että se on koulun asia. Ja tätä rattaita sitten lähdettiin pyörittämään ja miettimään, että miten me päästään siinä prosessissa yhteistyöhön ja eteenpäin, ja kuinka saa löydetään ne yhteistyömallit, jotka sitten auttavat oppilasta oman toimintakykynsä eteenpäin viemisessä. Mutta lähtökohta oli ehkä hivenen sellainen tennisottelu, että pallo heiteltiin verkon puolelta toiselle ja mietittiin, että kenelle nämä kuuluvat ja kenen prosesseja nämä oikein ovat. No, hienosti päästiin eteenpäin. Lähdettiin miettimään ensinnäkin tietysti MOVE-mittauksen hyötyjä, että mitä me halutaan sillä mittauksella löytää, mikä on sen tarkoitus. Mitä tapahtuu mittausten jälkeen, jos kerran mitataan? On ehkä syytä miettiä myöskin, että mitä sen jälkeen tapahtuu ja mikä on kenenkin rooli siinä tukiverkostossa, joka MOVEn ja MOVE-mittauksen ympärille rakennetaan. Keinoina meillä tietenkin koulun puolella on myös laajemmat, eli yhteisöllinen oppilashuoltoryhmä, sen jopa ennaltaehkäisevä työ. Ja sitten jos mietitään lapsen yksilökohtaista oppilashuoltoa ja kolmiportaista tukea. Joka tapauksessa päästiin siihen asiaan ytimeen, eli se yhteistyö on se voima. Eli kaikkia tarvitaan, jokaisella on joku rooli ympärillä tapahtuvassa toiminnassa. No, mitä me sitten teimme? Eli ensin lähdettiin yhteistyön tunnistamisesta, mietittiin toimintamalleja, vastuualueita ja mitkä meidän prosessissa oli niitä kipupisteitä. Eli luotiin sitä monialaista yhteistyötä ja lähdettiin rakentamaan verkostoa, ketä toimijoita siinä on yksikkötasolla ja laajemmin kaupungin tasolla. Huomattiin aika nopeasti, että tarvitaan myöskin täydennyskoulutusta niin kouluterveydenhoitajille kuin koulun henkilökunnalle, opettajille, iltapäivätoiminnasta vastaaville tai koulunkäynninohjaajille. Ja meillä myöskin tietysti sitten mukana oli aktiivisesti liikkuva koulu yhdysopettajat, jotka löytyvät joka koululta. Näin pyrittiin lisäämään myöskin osaamista ja sitä tietoa ja tietoisuutta siitä, että miksi MOVEa tehdään ja miten me voitaisiin hyödyntää tuloksia paremmin oppilaan näkökulmasta. Liikkuva koulu -ohjelman yhteydessä pystyttiin myöskin tietenkin pilotoimaan useita asioita, eli pystyttiin miettimään uuden tyyppisiä tukitoimia. Niistä löytyy tuossa 4:n mallisessa laatikossa hivenen enemmän. Eli meillä oli niin sanottuja terkkarilippuja, jotka tarkoitti tällaisia yksityisen kolmannen sektorin liikuntapaikkalippuja, mitä terveydenhoitajat pystyivät jakamaan sitten lääkärin tarkastusten yhteydessä tai terveystarkastusten yhteydessä tai silloin, kun keskustelivat oppilaiden kanssa esimerkiksi MOVE-mittaustuloksista. Sen jälkeen meillä myöskin oli tavoitteena tehdä terveydenhoitajien oma vinkkivihko, jossa olisi jotain tällaisia liikkeitä, toimintamalleja. Meillä olikin eräs liikuntatieteellisen gradun tekijä, joka tällaisen teki, ja siitäkin löydettiin hyötyjä, että jotain lisätietoutta kouluterveydenhoitajille siitä, että mitkä voisivat auttaa esimerkiksi liikkuvuuden lisäämiseen. Myös käytimme hyvinvointianalyysiä, että tälläkin hetkellä Jyväskylän kaupungissa kouluterveydenhoitajat pilotoivat sitä, että voiko hyvinvointianalyysimittaria First Beatin kautta hyödyntää tähän toimintaan.
Tämä myös aloitti meillä koulu-PT-toiminnan Jyväskylässä yhdellä koululla, ja täsmäiskuna pyrimme löytämään juuri niitä MOVE-mittauksissa haasteellisemman tuloksen saaneita oppilaita. Siihen ei ihan päästy 100-prosenttisesti, mutta huomattiin hyvin nopeasti, että yleensäkin koulu-PT-toiminta oli hyvin suosittua ja haluttua, ja näin ollen sitä lähdettiin viemään eteenpäin. Ajattelemme myös liikunnallista erityisopetusta. Tästä lähdettiin miettimään asioita, koska meillä on se kolmiportainen tuki siellä koulujärjestelmässä, niin ajattelimme näin, että voisiko myös erityisopetus muuttua näiden oppilaiden kohdalla, joilla MOVE-tulos on ollut heikompi, liikunnallisempaan suuntaan. Tähän saatiin muutama erityisopettaja kokeilemaan uuden tyyppistä erityisopetusta, jossa lisätään liikettä myös siihen opittavan aineksen yhteyteen. Tukiopetustunteja on käytetty myöskin MOVEn tukitoimena, eli on pystytty koko luokkaa tai osa luokkaa liikuttamaan tukiopetuksen kautta silloin, kun MOVEssa on ollut haasteita. Tämä myöskin mietittiin Jyväskylässä, että jos vanhemmat eivät anna lupaa viedä MOVE-tuloksia lääkärin tarkastuksiin asti, voiko esimerkiksi luokanopettaja arviointikeskustelussa esittää huoliviestinsä vanhemmille siitä, että tulokset ovat olleet aika heikot, ja ehkä keskustella vain siitä, että tästä on ehkä herännyt opettajalle huoli, että voisiko asialle tehdä jotain. Tästä on myös hyviä kokemuksia niillä opettajilla, jotka näin ovat toimineet. Kukkokiekuu motokerhot toimivat ensisijaisesti ensimmäiselle ja toiselle luokalle, ja ne ovat olleet tällaisia lisäkerhoja halukkaille ja myös ehkä sitten erityisopettajan kautta tai luokanopettajan kautta suunnattu oppilaille, jotka siitä hyötyisivät myös oppimisen kannalta. Tätä ajatusmallia vietiin myöskin sitten MOVE-testien yhteyteen ja ajateltiin, että voisiko olla tällaisia erityiskerhoja, jotka eivät kuitenkaan ole leimaavia, jolloin ajateltiin, että saataisiin oppilaita mukaan, myös niitä oppilaita, joilla on heikompi MOVE-tulos, mutta samalla kaikkia muita, jolloin leimaavuus häviää. Liikuntapalveluiden palveluita kytkettiin heti alusta mukaan, eli meillä on olemassa jo kunnassa moniakin palveluita, mitä suunnataan myöskin lapsille ja nuorille, ja näiden palveluiden kytkeminen tähän MOVE-mittausten ja lääkärin tarkastuksessa tulleiden huolien yhteyteen oli enemmänkin kuin järkevää. Meillä Jyväskylässä liikuntaneuvonta on se luukku, mistä mennään ikään kuin sisään. Siihen voi aina soittaa ja sieltä saa neuvontaa asiaan. Tätä räätälöitiin enemmän toimimaan myöskin sitten peruskoulupuolella ja nimenomaan 5. ja 8. luokan toimiin, ja sieltä kautta saatiin myöskin sitten paremmin viestitettyä meidän matalan kynnyksen toiminnoista, liikuntaveturista ja liikuntalaturista, jotka ovat siis tällaisia ilmaisia harrastekertoja viikossa. Liikuntaveturi on alakouluikäisille ja liikuntalaturi yläkoulu ja toinen aste. Ja näiden viestien terävöittäminen myös kouluterveydenhoitajille tuotti lisäarvoa, koska he pystyivät sitten antamaan näitä palveluita ja tarjoamaan oppilaille. Erityisryhmien liikuntaryhmiä myöskin järjestetään liikuntapalveluiden puolesta, ja täältä esimerkiksi nousi sitten sellainen painonhallintaryhmä, joka lähti oikeastaan vanhempien ja lasten omasta tahdosta, eli meillä oli ylipainoisten lasten ryhmissä tai ryhmiä mukana erityisryhmien liikuntaryhmissä, mutta he kokivat, että he voisivat myös toimia ihan omana ryhmänään, ja tätä lähdettiin kokeilemaan, ja ne oppilaat, jotka ovat olleet mukana perheineen, ovat olleet erittäin tyytyväisiä tähän palveluun. Toki myös sitten fysioterapiat ja muut oheispalvelut, joita tarjotaan, kytkettiin mukaan toimintaan. No, mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Me
Lähdetään tietenkin vielä miettimään uusia tukitoimia, niiden löytämistä ja pilotointia. Halutaan hyödyntää paremmin koulun omien resurssien käytänteitä. Ja toki Jyväskylässä, kun ollaan, niin meillä on paljon tutkittua tietoa ja eksperttiyttä sen puolesta, jolloin haluamme hyödyntää myöskin sen tutkitun tiedon jalkauttamista kouluille ja käytänteisiin. Tästä hyvänä esimerkkinä on varmasti se liikettä koulupäivään tutkimus, josta Mikko Huhtoniemi kertoo varmastikin tämän minun esitykseni jälkeen. Sen tutkimuksen suurin anti on se, että tutkittua tietoa saadaan nyt jalkautettua suoraan kouluille ja toivon mukaan pääsemme siihen, että koulujen toimintamallit muuttuvat niin, että siellä voidaan harrastaa esimerkiksi ohjattuja välitunteja liikuntaa, jolla liikettä koulupäivän tutkimuksessa osoitettiin olevan selkeä merkitys MOVE-mittausten tuloksiin. No myöskin MOVEn soveltaminen on ollut meillä ajatuksissa, eli liikunnassa tukea tarvitseville voidaan soveltaa MOVEa. Siitäkin löytyy tietotaitoa Jyväskylästä UKK-instituutilla ja Likesillä on jo MOVEn soveltamispaketteja, jotka on tehty täällä Jyväskylässä ja meiltäkin löytyy itse asiassa Jyväskylän kaupungin työntekijänä edessä sellainen henkilö, joka on ollut näitä tekemässä, joten näitä halutaan nyt sitten tätä osaamista hyödyntää Jyväskylässä. Alussa kokeiltujen pilottien jalkauttaminen normaaliksi toiminnaksi on myös olennaista. Hyvinvointianalyysi hyödynnetään tällä hetkellä jo 6 koulussa. Lähtötilanne oli, että kokeilemme sitä 1 koulussa. Myös koulu PT-toiminta on levinnyt kunnan omarahoitteisesti jo 7 eri kouluun. Tämän lisäksi meillä on työn alla uusi vähän liikkuvien lasten ja nuorten polku, työväline, joka ikään kuin ohjaa työntekijöitä, ammattilaisia kysymysten avulla kohti eri kunnan palveluja ja sellaisia tukimuotoja, joita ehkä netin kautta on vähän vaikeampi löytää. Tämän lisäksi tämän tavoitteena on joku päivä olla myöskin väline, mitä voisi lapsi tai nuori käyttää itse, tai jopa niin, että vanhemmat voivat sitä käyttää. Mutta se on ikään kuin ohjattu Google, joka ohjaa kunnan tukipalveluihin helpommin kysymysten muodossa. Tämä siis työn alla. Olemme myös mukana, toivottavasti olemme myös mukana 7 kunnan yhteishankkeessa MOVEn tukitoimien kehittämiseksi. Hakemus on jätetty ja nyt kevään aikana saamme tietää, onko se mennyt läpi. Siellä on hienot tavoitteet 7 kunnalla, yhteiset tavoitteet siitä, että pääsemme rakentamaan MOVE ympärillä olevia tukitoimia ja malleja, hyviä käytänteitä sellaiseen pakettiin, joka voidaan jakaa sitten valtakunnallisesti kaikille. Mutta ehkä se tärkein, se että mitä on tehty on tärkeää, mutta se ei koskaan ole turhaa sanoa, että käsi kädessä ja yhdessä nämä asiat hoidetaan. Ja ehkä sanoisin tuohon loppuun, että upea kiinalainen sananlasku, anna minulle kala, niin syön päivän, opeta minut kalastamaan, niin syön loppuelämän. Näin liikunnanopettajataustaisena henkilönä, niin minä todellakin koen niin, että meidän pitää opettaa lapset ja nuoret kalastamaan, eikä antaa heille vain kala. Kiitos.